Sarjassa esitellään keinoja hirvieläinten aiheuttamien vahinkojen vähentämiseen metsänhoidon menetelmillä. Vahinkoja voi vähentää monin keinoin. Varhaisperkkauksessa männyn taimikko kannattaa säilyttää tiheänä hirvivahinkojen varalta, jotta siinä on särkymävaraa. Raivauksen jälkeen taimia pitäisi jäädä 5000 kappaletta per hehtaari. Perinteisessä taimikonhoidossa tavoitetiheys on 2000 tainta hehtaarille. Tässä esimerkissä hirvi syö 1500 tainta, jolloin taimikko jää 500 tainta hehtaarille. Tästä seuraa huomattava vahinko ja taimikko on uudelleen viljeltävä. Hirvivahingon kestävässä taimikossa tavoitetiheys on 5000 tainta hehtaarille. Tästä hirvi syö 1500 tainta, jolloin taimikon tiheydeksi jää 3500 tainta hehtaarille. Tästä ei koidu vielä suurta vahinkoa ja pystytään tekemään korjaavia toimia. Esimerkiksi viivästyttämään taimikonhoitoa, käyttämään trikoa ja kasvattamaan taimikkoa sekapuustoonsa. Varhaisperkkauksessa poistetaan mäntyjä pidemmät ja niitä lähellä olevat varjostuvat lehdet. Mäntyjä pidempi lehtipuusto lisää hirvivahinkoriskiä, koska lehtipuiden alla kasvaneet taimet sisältävät vähemmän puun omia puolustusaineita ja maistuvat hirvellä vapaasti kasvaneita paremmin. Mäntyjä lyhyempiä lehtipuita sekä kuusia säästetään aukkopaikoissa sekapuustoisuuden lisäämiseksi. Riistatiheikkoja jätetään 5 kappaletta hehtaarille ja joitakin kuusia voi latvoa eläinten suojan lisäämiseksi. Männyn taimikko harvennetaan kunnolla vasta riskialttiman vaiheen jälkeen, kun puusto on noin 4-5 metrin pituudessa.